Vuoden 2014 laskuhumala käynnistyi. Osanottajat ovat lukuisat. Ja yksi lähti. Niin. Joo, ne on siinä apupuskin paikka edessä. Digi, Batman! Siis meillä on vettä kyllä täällä paatissa, niin se on vähän inhottavaa. Voi tulla pizza tulee muuten. Etkö mennä silleen mahalla? Mulla soi suomipoppi korvanapeissa. Tommi on kyllä. Se on toi, mikä tää on? Keekki vetää siellä tätä flexaa. Mä en oo sitä edes kuullut vielä. En mäkään. Ihan surkee. Varmasti. Heps! Voi ei, tää on kyllä varmaan ihan kauheeta. Ei tällä pääse näin päin. Miks tää sanoo disconnect? Kato paha ohjata. Hyi Tommi sun kuha. Vittu. No kun se tulee puhelimesta, se jostain syystä katkaista meidän yhteyden. On, kato se on painoa voima ja ylipaino on ylivoima. Nyt tullaan Annika aika lujaa. Pikkusen niinku saatiin katseita. Auhu, täällä on kiviä! Mahallaan voisi olla kivempi mennä. Makaisia ei mennä, mutta on nopeeta. Otetaan selfie. Aika pienellä laskeutujajoukolla me lähdetään. Siinä. Hello! Taas selfie. Ei se oo komea tää teippaus. Oh. Tossahan on kiva myös. Souda! Apua! Ira, tuu palauttaa mun tölkki. Mä en liiku mihinkään. Hei, miksi mä menen vastavirtaan? Se on Airala. Oh, ei jaksanut asentaa. Häh? Niin. Annikan potka melkein kaikista nopein. Niin, kun se on kevyin tuohon. Haluatko sitä? En mä kiitos halua, kun musta tuntuu, että en mä halua sitä. En mä kiitos. Täällä pitää soutaa. Mennään kyllä niinku vaan. Oikein lähdetään soutaan. Ai nyt lähdetään soutaa. Älä sitä heitä miettimään. Mikä? Let's go. Let's make bad. Siis, let's go. Make bad. Huonoja valintoja. Ja tässäkin on joku 10. Montakohan tuntia me meinataan laskea tätä?
Ollaan me tultu 200 metriä. Hei Tommi, ota meidät hinaukseen. Mennään köyttää tytöt kyytiin. Noniin, Tommi otti meidät kyytiin. Ei liikuta mitään. Tässä on muuten akku aika lopussa. Annikki on sillä perässä. Ai kiviä. Lähdetään takaisin kotiin. No mennään poikittain. Tää on hyvää voimareeniä. Yksi reikiä. Toiset saa klimakaa ja kattoo pilviä. Tuolla yksi. Hyvä idea tämmönen kaljakelu. Tää on ihan loistavaa. Ei ymmärrä, että miksei joku haluaisi tähän osallistua. Niin, etenkin paltsi. Niin. Hello. Tää menee tälleen niin pakko Mulla on taas pistää nää matalana. hyvät. Kato. Niin. Tää naru menee tästä yli. Niin. Ei ollut ihan semmoinen. Kohukäänne. Penkosta löytyi rantapallo. Oho, Hei me mennään nyt keskeltä tuota kiveä. mä jään pohjastakin.